Kanada suurine tähtinen oli tukalassa tilanteessa. Vaahteralehtisten kannattajalle ainoastaan olympiavoitto olisi riittävä suoritus. Valtavien ennakkopaineiden keskellä Erik Lindros ja kumppanit saivat vastaansa lähes hurmoksessa koko turnauksen pelanneen yllättäjäjoukkue Tšekin. Suuret tähdet jäällä ja panoksena finaalipaikka. Näinhän siinä sitten kävi. Monien mielestä turnauksen paras pelaaja, tšekkimaalivahti Dominik Hasek, juotti Wayne Gretzkille ja kumppaneille karvaan kalkin. Ja tšekki monien mielestä yllätyksenä loppuotteluun.